Jore, viime kausi oli sulle ensimmäinen KHL:ssä. Hieno kaus siinä mielessä, että pääsit tosi hyvin liigaa sisään ja alkuhan sui tosi hienosti. Millainen fiilis sulle jäi liigasta ja tavallaan siitä omasta pelaamisesta? No kyllähän siinä pääsi ihan aika nopeasti pääsin sisään. Reenipeli kertoo aika paljon nopeasti, että minkälainen tulee olemaan taso. Ja pelit oli kovia ja samalla se oli itsellekin koko ajan semmoinen haaste, että miten pysyy mukana. Ja ihan hyvin pysyy, mutta harmittavaa, että se katkesi sitten siihen loukkaantumiseen. Ja ei päässyt oikein playereissakaan enää sitten kunnolla pelaamaan. Että se oli vähän harmittava lopetus. Se oli mielenkiintoinen siinä mielessä se playoff-tilanne, että se kova oli halu tulla takaisin ja tulitkin takaisin. Ja sitten nähtiin viidennessä torpedopelissä täällä näin, kun hyvä, ettei jalka kantanut tuolla vaihtopenkillä. Mitä siinä käy pelaajalla? No siis, siinä oli kova yritys ja se tiedettiin, mikä se nilkan kunto oli, mutta halu oli kova ja halu oli kova auttaa joukkuetta, mutta sitten kun jalka ei enää kunnolla kanna, niin sitten se on parempi vetäytyä sivuun. Millainen kesä sulla on nyt ollut? No ihan mielenkiintoinen kesä, että tullut touhuttua paljon. Että aika paljon ollut aikaakin, että ollut pitkä kesä, että harvinaisen pitkä kesä. Että ihan hyvä, että hommatkin alkaa taas, että kiva päästä jäälle pitkästä aikaa. Niin tänään, kun esimerkiksi katselin, teit koko porukkaa tuolla jäällä, niin hymy oli aika herkässä, vaikka tosissaan tietysti mentiin. No joo, kyllä se niin kuin näkee taas pitkästä aikaa pelikavereita ja tälleen näin pääsee. Vielä on vähän rennon pitää alku tuossa noin kuitenkin, niin ihan hauskaa päästä luistelemaan jätkien kanssa ja pelailemaan. Niin, tämä on varmaan aika kiva työpaikka. No kyllä joo. Että jos miettii, että täällä kuitenkin vähän fiksummin reenataan kuin tuolla Venäjällä. Että siellä jätkät painaa 6-7 tuntia jäällä ja täällä kuitenkin tehdään fiksusti homman. Millainen fiilis sulla on tästä joukkueesta? Sä oot tietysti katsonut, kun pelaajia on tullut sisään ja nyt ei ole ehtinyt tässä pari päivää vähän tavatakin jätkin. No ihan huippupelaajiahan tässä on tullut. Hyviä pelaajia lähti ja hyviä kavereita lähti, mutta kyllä tässä pitkä kausi taas tulossa, niin on aikaa tutustua uusiin jätkiin ja varmasti on hyvä joukkue kasassa. Miten sä oot miettinyt ja tavallaan lähestyt tuota tulevaa kautta, koska kuitenkin se viime kauden alku näytti, että sä pystyt pelaamaan tosi hyvällä tasolla tuossa liigassa. No tyhmä mä olisin, jos mä en halusi lähteä parantamaan tuosta kaudesta. Totta kai on vielä omat tavoitteet on vielä jossain tuolla, mutta totta kai haluan lähteä parantamaan ja vielä ottaa muutama pykälä omalla peliuralla eteenpäin. Onko jotain tiettyjä juttuja, mitä sä haluat vielä tuoda lisää tai tavallaan nostaa sille seuraavalle tasolle omassa pelissä? No ehkä semmoinen, että kun pääsee siihen paikkaan, niin se on aika paljon täältä pääkopastakin kiinni, että miten se laittaa sinne sisään. Että pitäisi saada semmoinen varmuus siihen, että kun pääsee siihen paikkaan, niin sitten heilata. Hyvä. Kiitos paljon. Kiitos.